Moi, mä oon Henrik. Mä oon toinen kitaratoidon opettaja Kävelän musiikkiopistolta. Kitara on todella monipuolinen soitin, joka taipuu moneen. Sillä pystyy soittamaan tosi paljon erityylistä musiikkia. Hei, olen Niklas Melberg, toinen kitaropettajista täällä Käpylän musiikkiopistossa. Meillä Käpylässä soitetaan tämmöstä akustista, nailonkielistä kitaraa. Nämä on melko edullisia hankkia. Kitarat on eri kokoisia, joten jokaiselle löytyy varmasti se itselle sopiva. Soiton opettaja auttaa myös siinä oman soittimen valinnassa mielellään. Tämä soitin, jota mä pidän sylissä, se on tämmöinen niin kutsuttu täyskokoinen klassinen kitara. Tässä meillä on puolikas kokoinen, eli huomattavasti pienempi. Suunnilleen eskari-ikäiselle lapselle on sopiva tämä. Ja tämä on nyt yksi tämän opiston vuokrasoittimista, eli aloittelevana ei tarvitse välttämättä heti hankkia sitä omaa soitinta, vaan voi vuokrata ensin tältä opistolta. Ja jos susukelaisena aloittaa vielä nuorempana, niin kitaroita löytyy myöskin 4-osa ja 8-osa kokoisina. Eli jopa 2-3-vuotiaalle löytyy soitin, jos niin tarvitsee. Tässä on sitten tämmöinen välikoko, eli niin kutsuttu 3/4 kokoinen on vähän lähempänä jo tätä täyskokoista soitinta. Kitarahan on soitin, jota voi aloittaa oikeastaan minkä ikäisenä tahansa. Et jos susukelinjalla aloittaa, niin voi jopa 2-3-vuotiaanakin aloittaa. Ja jos sitten tätä peruslinjaa ajattelee, niin silloin ehkä se tavallisin aloitusikä on siinä eskari tai eka luokkalaisena suunnilla. Toki myöhemminkin voi oikein hyvin aloittaa kitaraharrastuksia. Tervetuloa valintakokeisiin. Ja undervisaroksu Jana på svenska. I'm happy to teach in English as well. Tervetuloa!